henkilökohtainen ennätys toistaiseksi, mutta nyt on sitten miehellä terveyttä ollut, kun siinä on paikka! Ja tämän ottelun avausmaalin lyö Aleksi Rekonen! Hän jää aivan vapaaksi maalin eteen, kun IFK hukkaa kiekon. Ja erinomaista kautta pelaava Rekonen napauttaa vapaasti pelikanssin 1-0 johtoon. Tässä tuo hassaus tulee. Huono pakkilevitys. Tämä ketju on tullut erinomaisesti peliin mukaan. Mustonen edelleen kiekossa. Sitten pelataan Tyrväisellä ja Tyrväinen painaa kilpikäden puolelle. 2-0. 5.31 pelattu otteluun, toista erää, korjaan avaus erää ja peli kans painaa. Painaa melkoisen myrskyn tähän otteluun. Kuitenkin Rowley puolustukseen. Nyt tulee huono avaus, siihen pääsee Erik Thorell väliin. Ruotsalainen käyttää kiekon kulmassa ja maalin eteen. Teppo aivan tyhjä! Juhani Tyrväinen hakee pystyyn ja siellä on kyttäämässä Vili Sopanen, mutta ei saa tätä kiekkoa haltuun. Ja siitä tulee jo Taavi Vartiainen. Vartiainen laukaa ja laukoo maalin! Näin se peli kääntyy. Sopanen on menossa toiseen päätyyn. Sen jälkeen hyökkäys ja Taavi Vartiainen lataa ranteella pelikanssin 3-1 johtoon. Se on pelikanssihyökkäjälle tämän kauden. Ja nyt siinä on sitten Petrel Vartiainen vähän hieromassa hanskaa naamaan. Ja sieltä sitten lähdetään. Näin se mennään. Petrel Vartiainen ja Tapanin päivän tanssit. Ja nyt sitten takoo Petrel muutama ja sitten saa myöskin Vartiainen oikean käden irti. Ja näin mennään alle mattoon. No niin, se oli se Tapanin päivän tanssi, mitä tulee. Pelaa keskustaan Kaski, Nykot ja Jero ja Thorell ja Juvonen! Janne Juvonen! Minkä ryöstön ottaa Juvonen tähän väliin? Tyhjää maalia, Erik Thorell katsoo ja siihen syöksyy vielä joulupukin kaavussa Janne Juvonen ja vetää. Jörninen saa kiekon, Ahtola ei pääse katkoon, sitten viivaa Sulak, laukaus, se tulee läpi ja kiekko maalin edustalla ja peli kans 4-1 johtoon. Nyt alkaa olla kyllä sitten jo lopun alkua tälle kamppailulle, kun Jesse Saarinen painaa irtokiekon luukulta sisään ja peli kans johtaa 4-1. Kolmatta erää mennään. Pelikans johtaa 4-1. Juhani Tyrväinen häviää aloituksen. Kimi Koivistoa vastaan! Ja hoi, mikä Kousan moukari lähtee sieltä! Verkko huutaa Hosianna, eikä hieman joulutunnelmissa Davidin poikaa. Ja 5-1 maalintekijänä Mikko Kousa. Ja tämä kamppailu on paketissa. Kiinni, joten sitten tulee jo toiseen päätyyn ja tulee irtokiekko ja täällä onnistuu. Ja se lähtee tästä kiekon riistosta. Sitten katseet takatolpille, kun Kimi Koivisto sinne ajaa. Engren torjuu ensimmäisen, mutta Koivisto pistää rystylä etukulmasta sisään. Ja peli kans voittaa tänään 6-1. Se latoo vielä 3 maalia tähän kolmanteen erään.